No niin, tässä on Raspberry Pi B-versio ja sen liittimet on seuraavat. Tässä näkyy HDMI-liitäntä ja kun käännetään toiselle sivulle, niin täällä on micro USB ja SD-korttipaikka, eli nyt siinä on asetettuna SD-kortti. Sitten nämä karvat tässä tai nämä, jotka töröttää, niin sinne voi laittaa lisälaitteita. Sinne voi vaikka laittaa ledejä, viuhoja. No täällä on tämmöinen videoliitäntä, eli jos ei ole HDMI:tä, niin voi käyttää tätä liitäntää. Ääniliitäntä on tuossa, kaiuttimet saa siihen kiinni, taikka kuulokkeet. No sitten täällä on 2 kertaa USB, ja nämä USB:t eivät ole kovin tehokkaat. Sitten täytyy olla erillinen hubi, jos haluaa laittaa virtasyöppöjä USB-laitteita kiinni. Ja sitten täällä on vielä RJ45. Löytyykö täältä vielä jotakin? Sitten me ollaan tultu jo 1 kerros, eli palattu siihen HDMI:in.